Moi! Tää on tämmönen ihan perusvideopostaus tällaisesta asiasta kuin kokemattomuus. Ja mä nyt en puhu siitä, niin että suurin osa teistä luulee, että mä tarkoitan semmoista kokemattomuutta, mutta mä tarkoitan ihan vaan sellaista, että mä en oikein osaa käyttää tätä mun Kyberlink-kameran näitä kaikkia toimintoja ja että miten näitä videoita saisi siirrettyä mihinkään. Mutta mä opin laittaa nyt Facebookiin kuvia, joten miksei videoidenkin siirtäminen sit onnistuisi. Toinen kysymys, miten korjataan suklaata? Kun mulla on suklaalevy. Näin. Mut tää on ollut nyt pari päivää tässä mun huoneessa ja tää on avaamaton pakkaus. Mä en oo avannut tätä vielä edes. Tää on ihan sulanut. Siis tää on ihan tällaista mymmyä tai ihan tällaista pehmeät slörsseliä näin. Avata se. Ei tätä edes saa auki enää. Pakkohan tää auki saada. Mut niin, tämmönen ihan peruspostaus, että miten näitä laitteita oikein käytetään, kun mä oikein osaa siirtää näitä, mut kai ne nyt ei jotenkin sit pitää varmaan hyväksyä jotain tai jotain. No mä kokeilen. Jos mä opin käyttää, niin lisää videoita tulee ihan varmasti. Moikka!